päässäni tarvii varoa enemmän. No. Paska kaivoi. Jos ne auki, ei tipahda. Sinne saattaa jäädä sit pidemmäks aikaa. Jos huonosti käy, eikä oo poliisiin lähettyville nostamassa pois. Kerran oli. Pääsi sieltä ylös sitten. Otettu vähän noin. On maistunut oikein hyvältä. Kyllä mä voisin noin sitä enemmänkin juoda. Kyllä mä sitä söisinkin, jos sitä saisin joku.